Niin lisää tällaisia paskalimuu. Pistetää tekstiä, että näkis, mitä se lukee. So. No niin, nyt tähän tarvitaan 2 tuubia. Tätä Mentos minttuu. Ja sitten ne sisään ja joku box. Niin, näette Mentoksen voiman, se kuohuu vähän, se ravistellaan. Noin. Vittu. Vitu peil. Ei helvetti. No niin, tuleeko kukaan? Ei tule. Ok, tällä kertaa kävi noin. Ok. No niin, nyt pudotetaan mentokset. Ette näe kyllä tätä kohtausta, mutta ihan sama. Niin, nyt näkyy tämänkin pullon loppu. Ravistusta peil. Ja... Aika kuuli. Se kaipaa. Morjens.